Et ei nyt olla siinä 10 sentin pätkiin. Tollaset noihin. Piti pyöristää noin kaksi kulmaa, kun tuolla hitsissä. Tulee vähän tuollaan tilkkutäkki nyt. Se nyt on mikä on. Levyä vähän mutkalla tästä keskeltä. Sellaan. Noit välejä varmaan on hitsaa tuosta kiinni ollenkaan, mutta jää auki. Ja toisaalta. No, sama se on. Laitetaan noin kiinni. Hyvä siitä tulee. Noin, nyt olisi toikin hitsattu. Sitten nuo levyt on hitsattu kaikki. Tai siis tuo pohja. Vinkasysteemi toimi hienosti. Nyt on jostain vielä vähän notkolla, mutta kyllä se sieltä tulee alaspäin sitten, kun sillä kuskaa tavaraa. Se siitä suoristuu sitten. Nyt se olisi muuta hitsailtu. Paitsi toi tietysti pitää toi noi tuolta hitsata vielä toisen puolelta. Niitä ei oikein tuosta pääse tekemään. Sitten mä kääntää se ympäri vielä. Himottaisi hitsata, kun maalata se tossa nyt. Mut kun tää on kaikkea roinaa päällä. Ja sit mun pitää toi alareuna hitsata tuolta vielä. No, mulla on vielä pakko kääntää se oikein päin ja sit kääntää se takaisin. Mä hitsasin nääkin nyt noin sivut kiinni samalla. Ja saa sakkelin kiinni tuohon nostolenkkiin. Se käy siihen toistekin päin. Sopii toi pallopää tuolta reiästä. Ja saa siihen pystyynkin. Ja. Sellaista. Tää nyt heittää se ympäri. Itse saa tuo toinen puoli ja kääntää se toistepäin. Katsoa miltä se näyttää. Oon, se olisi ympäri. Kiennetty ja viittinyt kuvaa. Pitää kauheat meteliä. Niin, ja itse asiassa samalla sit ton yläsauman tosta kiinni. Ja. Nyt se olisi muuten siinä. Sitten mä menisin, että mä teen tosta noin sitten tuolle takalaidalle rungon. Tuolla on se levy. Mä teen sen nytten. Tässä on tuo kaasupullo tyhjäksi, että sen pääsis vaihtaa. Mittari on näyttänyt koko päivän nollaa. Taitaa olla rikki se mittari. Niin, tehdään se takalaita. Niin katsotaan riittääkö kaasu nyt. Pitää pätkiä toi. Sitten tulee vaan sellainen neliskanttinen runko. Jäähän tosta noin sopivia pätkiä.
kyllä se siihen istuu. Tarvitaan hitsua. Puoli vähän korkeampi. Vähän madaltaa sitä. Se on parempi. Se on saman verran alhaalla kummastakin päästä, niin jätän sinne vähän rakoa tänne alapuolelle. Eli se nousee sarannalla pikkasen ylöspäin. Sitten tarvitsisi tehdä ne sarannat. Tän tarvii pari lattaraudan pätkää tänne. Sitten tarvii sen sitten putkeen. Ja pari pulttia. Eli käydä etsimässä. Mä hitsasin sen ympäriin sen ja noin saranat ja kierretäänkö ei ihan paras ole tuohon kiersaranaan, mutta toimii. Mä lähtee jopa irti. Hiot tuosta vähän saumaa pois. Tämä tulee siihen ja sitten tarvii tähän lattaraudasta sellainen väkänen tuohon. Thank you.
Siinä olisi takalaita. Pitää vielä leikellä se levyplasmalla pienemmäksi. Itse saa se tohon kiinni, mutta seuraavaksi kipataan se ympäri ja maalataan tuo pohja. No itse asiassa tuo reuna tarvii vielä käydä rälläkällä ympäri. Sellaista. Se on sitten seuraavassa jaksossa, niin ei tässä sen enempää. Kiva kun kattelit. Moi.